Hyvää huomenta. Kello on 3:30. 3:30 lauantai-aamuna. Nyt ajattelin esitellä teille uuden tuotteen, minkä hommasin tuossa joku aika sitten. Se liittyy näihin lamppuasioihin. Ja nyt sanon tässä vaiheessa, että ei ole mikään kaupallinen yhteistyö, eikä mikään virallinen mainostaminen. Eli minullahan tämä Lumonten Kompass R otsalamppu ollut. Muistelisin, että jottaa 7-8 vuotta. Ja Vop sanoi, että tälleen syksy, talvi, kevät aikaan, niin päivittäisessä käytössä. Eikä tässä ole mitään ollut. Tämä on yhden kerran akku uusittu, mutta ei muuta vikoin. Ja nyt 16.10. tuli tämmönen Lumoniten hyväntekeväisyysprojekti 10-vuotisjuhlan kunniaksi. Ja myyntiin tuli 16.10. kello 21 illalla. Ja itse hommasin just silloin tämän tuotteen. Itse asiassa 9:03 illalla tein tilauksen. Eli heti kun vaan se tuli myyntiin, niin naputtelin verkkokaupasta, Valostoren verkkokaupasta tilauksen. Ja julkaistiin 10-vuotisjuhlan kunniaksi 2000 kappaleen erää on valmistettu tätä lamppua. Ja tämä hyväntekeväisyysprojekti on Suomessa sekä Ruotsissa yhtä aikaa. Eli ilmeisesti tämä 2000 kappaletta jakaantui Suomen ja Ruotsin myyntiin, jos oikein ymmärsin. Ja hyväntekeväisyyteen Suomessa menee Hope ry, miten se nyt sanotaankaan, mikä tukee lasten ja nuorten liikunta- ja harrastustoimintaa. Ja Ruotsissa sitten UNHCR, YK:n pakolaisjärjestö. Niin tuli tämmönen tästä Lumonten Kompass R:stä, mikä nykyisin on nimellä Lumonten Kompass. Nyt tuli tämmönen Lumonten hyväntekeväisyysprojekti, Charity-projekti, en tiedä miten se lausutaan. Nyt tuli tämmönen erikoismalli. Niin voitais nytten katsoa, minkälainen lamppu täällä on. Itse olen kyllä kurkistanut jo tänne pakettiin, mutta en ole sen tarkemmin tutkinut. Niin nyt voitais katsoa ja kokeilla sitten ulkona. Avataan nyt tämä paketti. Eli Valostore on pääyhteistyökumppanina tässä projektissa. Siinä on myös muitakin yhteistyökumppaneita. Siinä oli Bisonin Mafiaa ja Black mikä Smoke Racing ja jotain urheilijoita. Mut nyt topii nyt se, että voi olla tässä kamera edessä. Meneehän nyt sivuun. Mitäs tässä on? Niin, Suomessa myydystä erikoisversiosta lahjoittaa jopa 25 € Hope ry:lle per lamppu. Sitten katsotaan sitä itse lampuvaa. Tässä tuli näköjään joku tämmönen tuupihuivityyppinen, tuli kaavan päällisenä. Mutta täällähän on Lumonten Kompass ja valkoinen väriltään. Eli valkoinen erikoismalli, näitä on valmistettu se 2000 kappaleen erään. Ja nyt just katoin Valostoren sivuilta, niin muutama kappale enää on jäljellä. Olikohan sillä 9 kappaletta just nytte. Et en tiedä, onko tämä miten lähelle myyty sitten loppuu, vai onko niitä jossain vielä Ruotsissa tai jossain. Lahjoitussumma kasvaa sitä mukaan, mitä enemmän näitä lamppuja on myyty. Eli jos näitä myyvään 0-999 kappaletta, niin 15 € per lamppu.
menee hyvään tekeväisyyteen, ja jos myydään 1000-1499 kappaletta, niin 20 euroa lamppu. Ja jos myydään yli 1500 kappaletta, niin 25 euroa per lamppu menee hyvään tekeväisyyteen. Ja silloin se, jos se koko 2000 kappaleen erää myydään, niin lahjoitussumma on jopa 50 000 euroa. Eli Lumonten kompassi, valkoinen erikoismalli. Ja 16.10. tuli myyntiin, ja miten ne julkaisi sen? Se oli viikko kahta ennen. Rupesi tulemaan tästä jotain tietoa. Ja silloin heti kun tuli tietoa, että se on tämmöinen valkoinen erikoismalli, niin päätin samalla hetkellä, että tämä on pakko hommata itselleen. En tiedä, tuunko tätä ikinä raskimaan käyttää vai säästänkö tämän ihan keräilyversion. Katsotaan nyt. Avataanhan nyt, joka halutaan, minkä näköinen se on. Et tule Topi nyt tähän eteen. On sillä hirmuinen hinku päästä kamera eteen. Onpa tyylikkään näköinen. Eli näähän on aina normaalisti mustia nämä kaikki Lumonten kompassin lamput. Valkoinen väriltää, valkoinen otsapanta. Jos tää tulee itselleen käyttöön, niin tätä käytetään vaan puhtaan käsiin ja juhlapäivinä ja pyhänä korkeintaan sunnuntaisin. Ei mihinkään, tietenkään mihinkään likaisiin hommiin. Voi olla, että tää jää ihan koristeeksi. Muuten on ihan samanlainen kuin se musta Lumonten kompassi, mitä nyt on tällä hetkelläkin myynnissä. Sitä on muuten myyty yhteensä, niin oliko se Pohjoismaissa, niin yli 300 000 kappaletta. Palostareihän sitä myy niin kuin pääosin, mutta onhan sillä jälleen myyjiäkin. Lumonten kompass, valkoinen versio. Samanlainen magneettilataus on tässä ja se on vaan jännä, on ihmetellyt sitä, että minkä takia se piti vaihtaa tähän Kompass R nähden, niin tämä magneettilataus niin toimimaan eri päin tämä magneetti. Eli tämän laturi ei käy enää tähän uuteen kompassiin, vaan se hylkii se magneetti tämän laturin. Onko siinä nyt joku semmoinen takana, että saadaan myytyä enemmän sitten jo latuureita ynnä muita, niin kuin yleisestikin on. Aina muutetaan vähän uusia malleja. Saadaan myytyä sitten noita lisäosia ja varusteita ja muita enemmän. En tiedä, onko se, mutta on tyylikkään näköinen kyllä. Ei voi muuta sanoa. Valkoinen. Hieno on kyllä. Mitäs täällä muuten muuta on? Tässä tullaan mukana ihan samat tarvikkeet, mitä tullaan siinä mustassa perusmallissa, mitä myydään jatkuvasti. Laturi. Magneettilataus, USB-C-liitin, eli tämä nykyinen standardi. Ja sitten on tämä otsapanna, jos haluaa käyttää sitä pään yli tulevassa. Tämä on niin pienkokoinen ja kevyt, että tämä kyllä kestää pelkällä tällä niin ihan kovemmassakin käytössä. Ei tipu päästä. Sehän on täällä tämmönen muovi täällä akuun
niissä. Milliampeeritunne. SCP2 3500 3,6 voltti akku. Katsotaan. Herääkö se henki? Heräs. On kirkas. No ei tää eroa tästä vanhasta mallista niin ihan ja minimaalisen vähän on niinku valotehova tullut lisää. Muuten on niinku hyvin yksinkertainen lamppu käyttää. Kolme on niinku noita pienen, keski ja iso. Ja sitten tää tuplaklikkauksella tää turbo vai millä nimellä sen tuli. Olikos tässä sitä stropoa? Ei oo. Niin. Sen verran tää eroaa, tässä ei oo tässä vanhassa mitään akuvarastolla näyttää, mutta tää näyttää himmeesti tuossa linssissä näkyy vihreä väri ja sitten siihen tullaanko siihen keltainen ja punainen sitten kun aku varastilla pienen. On se hienon näköinen, ei sitä pääse mihinkään. Todella tyylikäs on kyllä tää valkoinen. Mut mie voisin laittaa tää lataukseen ja voitais tuossa kello on nyt kohta varttiin vielä 4, niin kokeilla tuossa ulkona, onko siinä mitään eroa. Sen mä tiedän, että ainakin valon värisävyssä on eroa. Tää on tämmönen kirkas, kylmä, vaalea, valkoinen. Ja tää on sitten vähän lämpimämpi sävy. Et sen verran ne on muuttanut tähän uuteen malliin. Mutta kokeillaan, mä laitan tän lataukseen. Voi olla, että tää on aika täynnä nyttenkin tää akku, mutta laitan kuitenkin laturin, niin onpahan sitten ihan tää akku, niin päästään kokeilemaan vielä köpin meitä riittää. Ei tää nyt varmaan montaa tuntia lattaa, niin kerätään vielä pimmeä aikaa. Tuossa näkyy muuta. Niin, onhan siinä tuo Moonlight, se jäi vielä kokeilematta tuo. Joo, eli tämmönen hyvin pieni valoteho. Näkyy niin kuin esimerkiksi teltassa tai jossain pienessä pimmeessä tilassa, niin näkyy varmasti karttaa kahtottaa muuta vastaavaa. Tässä on Moonlight 2 Lumenia. 41 päivää riittää akku. Ja Low 80 Lumenia. Ja kantamatka on 28 metriä ja 25 tuntia. Medium 240 lumenia, 50 metriä ja 8 tuntia 25 minuuttia. High 600 lumenia, 75 metriä, 3 tuntia 40 minuuttia ja max 1250 lumenia, 110 metriä ja tunti 30 minuuttia. Et eihän tuota maksimia niinku tarvii käytännössä juurikaan missään. Tuo high tai medium tilaa tuo 240 lumenia on niinku semmonen mitä jossain lähityöskentelyssä tarvii ja sillä se 8,5 tuntia melkein pärjää. Et eihän tässä nyt niinku älyttömän pitkät on nämä toiminta-ajat. Mutta ei tää oo kyllä tää koko kaiso. 105 grammaa. Onko tämä paino nyt niin kuin akun kanssa? 2 metri pysyvä upotuksen vetteen kestää. Laitas paljon tämä painaa tämän.
vatsapannan, pääpannan kanssa. 136 grammaa. Topi, se on ihan kiva, että sinä olet tässä kaverina ja seurana, mutta voit sinä voi sen kamera edessä olla. Joo, 105 grammaa on ilman tää pääpantaa ja 136 grammaa tämän pannan kanssa. Että kevythän tää on. Onko se saman pannan kuin tää vanhakin? Itse asiassa 104 grammaa painavan pitävän. 140 grammaa. Joo. Me laitan tämän lataukseen, niin kokeillaan tuossa vähän myöhemmin. Joo, siinä näkyy tuossa linssissä niin punainen väri silloin, kun se lattaa. Ja se muuttuu vihreäksi sitten, kun se on täynnä se akku. Akku täynnä. No niin, nyt ollaan täällä yön pimeydessä. Kokeillaanpas nyt näitä lampuja. Yritän mahdollisimman tarkkaan, niin että pystyn sitten vertailemaan. Eli laitetaan nyt tämä vanha kompas R. Eli tästä on nyt se maksimivaloteho. Ja sitten tämä uusi kompas. Eli tää on niinku huomaatteni, tää on, jos huomaatteni, vähän tämmönen niinku lämpimämpi sävy tässä uudessa. Ehkä tässä näkyy paremmin nyt. Eli oikealla puolella tuo uusi kompassi ja vasemmalla puolella tää kompas R, tää vanha. Eli tää on niinku lämpimämpi. Vanha, uusi, vanha, sitten lisätään uusi, vanha, uusi. Ja tässä vanhassa on akku nytten, muistelisin, että vuonna 2021 uusittu. Eli 2, 2, 2, 3, 2, 4. 3 vuotta vanha, eli se on parhaat päivänsä nähnyt jo. Et se alkuperäinen akku kesti, muistaakseni 4 vuotta ennen kuin sinne rupesi huomaamaan, että nyt rupeaa niinku heikkenemään. Niin tässä ei niinku tuu se enää se maksimi tuu enää päälle ollenkaan, kun nopeasti klikkaa. Ei huomaa mitään eroa. Sitten taas tässä uudessa ne on selkeästi kirkkaampi tämä maksimi. Kyllähän sillä näkyy touhuta. Uusi. Vanha. On tää niinku näkyy, niin kylmän pitää sävy. Uusi on nytte. Maksimi. Katsotaan sitten vielä tän uuden nämä muut valot. Otetaan siitä muun laitista, eli tämä. Ei näy juurikaan kameraan mitään. Mutta näkyy niinku karttaa lukkee ja tämmöstä ihan hyvin. Ja näkyy kävellä vaikka rappusetkin alas. Sitten tää low. Medium. Eli tää medium on nyt semmonen, mitä niinku tulloo itekin käytettyyn tässä. Jos puita haen ynnä muuta touhuun tässä pihalla, niin näkyy vallan hyvin niinku
lähietäisyydelle. Ja tällä se kesti se akku noin 8 tuntia. Reilu, onko se 8,5? Sitten hai. Ja sitten max. Siinäpä näin. Joo, kiitoksia mukanaolosta ja mielenkiinnosta. Ja kahdellahan taas seuraavilla videolla. Mitte katouhullaan. Ei kun morjesta.